tervehdys ja terveisiä Tampereen Pispalaan miljoonasateen Heikki Salolle. Että voisi sitä tehdä jonkun toisenkin biisin nyt, kun marraskuu kääntyy jo neljännelle kuukaudelle, niin olisiko helmikuu hyvä hitin aihe? Ja sitten viikon uutisiin. Helsingin keskustassa posti aikoo kuulemma muuttaa pois postitalosta. No, mikä siinä? Mutta löytääkö se perille? Ennen oli tätä kenttäpostia sieltä jostakin. Nyt sitten ehkä jatkossa postia sinne jonnekin. Eduskunta palaa ensi viikolla työmaalle sieltä kuuluisalta istuntotauolta ja valtiopäivien avajaiset odottavat, mutta ilman opposition räksytystäkin hallitus sai kylmää kyytiä, kun ensin luottoluokituslaitos Fitch antoi omat madonlukunsa, ja vaikka se nyt ei ollutkaan se Fitch, ratkaisee Fitch, niin sitten purivat omat koirat, kun talouspolitiikan arviointineuvosto moitiskeli hallitusta liian löysästä talouspolitiikasta. Hallitus kokoontui iltakouluun pohtimaan työllisyystoimia. Mitään uutta ei varsinaisesti kuultu, mutta syksyksi on kuulemma luvassa, ja hyvähän se on, että heti puolitoista vuotta työn alkamisen jälkeen hallitus jotain työllisyystoimia esittelee, jos tavoitteena on se 75. Siitä hallitus on ollut viisaasti aika hiljaa, että työllisyysaste nousi 73, kun jo hallitusneuvotteluissa tiedettiin, että se nousee, siis jos ei tehdä yhtään mitään tällä perusuralla, 73,5. Tämän hallitus tietenkin tietää, kaikki sen torvensoittajat nähtävästi eivät, koska sillä on niin kovasti kehua retosteltu. Hornetien seuraajahävittäjien testaukset ovat jatkuneet, ja nyt pahaksi onneksi Ruotsin ylpeydelle Gripenille kävi niin, että se jäi kiitoradalle eikä päässyt ilmaan, kun oli tihkua ja sumua. No, voi olla, ettei Gripenia hankita muutenkaan, paitsi jos Ruotsin ja Suomen ilmavoimat yhdistyvät, mutta jos hankitaan, niin täytyy tietysti toivoa, että tosipaikan tullen on sitten poutasää. Nyt on viimeiset hetket käsillä jättää hyvästit vanhalle iloiselle Englannille ja Britannialle, kun se lähtee Euroopan unionista. Siis ei muuta kuin hyvää matkaa, britit. Goodbye Piccadilly, farewell Leicester Square. Take care, Britain.